kyllä nyt tuli niin jano. Kesken nousu. Kesken hiki tulee saada. Mitro DJ. Tauko paikalla. Joo niin. Saavuttiin tämmöiseen paikkaan. Nää linjat kai menee Kangasalon läpi tai jotain tänne päin. Sen mä ihan väärässä on. Joo niin. Tuolla on Näsinneula. Tuolla suunnassa on Näsinneula. Joo ja. Se on kameran jalka, niin voit zoomaillakin. Zoomaillakko sitten juu. Onko se toi saatana? Hei. Täällä ilmeisesti on muitakin tulossa ylöspäin. Puska Jussa ja saatana. No niin, tosissaan tuolla on. Näsinneula. Näsinneula, juu. Ja. Tuo on Hotelli Ilves. Tuo on iso Tammerikosken piippu. Tää jumalauta. Joo. Ei mitään. Niin. Joo. Eivät sitten halunneet puhua. Mitään. Tuo on Rautaharkon. Onks toi, eiku hetkinen. Hetkinen. Veturi jotain muuntamon juttuja. Mun mielestä. Jatketaan janojuoman nauttimista. Joten näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Uchi kuchi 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 uchi kuchi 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 piu ta ta pum boi piu ta ta pum boi um chiki pum pum chiki pum pum chiki chiki piu piu chiki chiki piu piu pi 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 pum pao chi.